Ja lähdemme tästä kaapelitehtaalta nyt Hartwall Areenalle, missä pistän itseni maalin suulle ja otetaan muutamat laukaukset vastaan. Katsotaan miten käy. No niin, nyt tultiin tuolta Jokereiden maalista ja koitettiin siellä sitten, miltä tuntuu se rangaistuslaukauksen torjuminen. Ja ihan yllättävän hyvin, olin positiivisesti yllättynyt, vaikkei pojat varmasti täysillä ottanutkaan, mutta sain jopa torjuttua jotain siinä paikaltaan vetoja kylläkin, mutta tiedän miltä tuntuu olla maalissa ja se on todella raskasta. Kiitos hei tosi paljon. Ei mitään. Oli hauskaa. Kiitos. Päästään tunnin ja me loit sinusta ihan hikki. Mulla on nyt jo ihan hirveä. Mutta ei me ihan vielä sopimusta tehdä, tulet kerran vielä kokeilemaan.